Ihanne ajan alituksesta saa yhden lisäpisteen 10 sekuntia kohden. 15. Martti Virtakoivu Arvolasta edustaa Metsien miehiä. 16. Numerolla 700 markan
arvoisia. Ja puuvetti ja suoramyyntipaikka toimii edelleen. Thank you.
kaveri sai tuossa myöskin mestaruutta osoittavan paidan ja saa nähdä, riisuuko hän sen sitten ensi vuoden kisoissa ja alkaa paidattomana ottelemaan tuosta Suomen mestaruudesta. Kiitoksia kaikille kilpailijoille vielä kerran, yleisölle. Kiitoksia myöskin julkisen sanan edustajille, kaikille teille, televisiolle, radiolle, lehdistölle mukana olosta. Ja tästä me saamme sitten nähdä ja kuulla tuolla erilaisissa tiedotusvälineissä tulevaisuudessa näistä kisoista. Kiitoksia teille kaikille ja kotiin viemistä vielä on tuolla